Moi, se on PRTTP, tämä on PrototTP. Ja tässä videossa ei tule olemaan mitään gameplay taustalla, vaan todennäköisesti teillä tulee näkymään tälläkin hetkellä mun työpöydän kuva sen takia, että tämä ei tule olemaan mikään normaali video, vaan tämä tulee olemaan vinkkivideo. Tämä tulee olemaan vinkkivideo teille Elkaton käyttäjille, jotka olette esimerkiksi YouTubettajia tai striimaajia. Ja te ette ole ikinä oikeastaan varmaan katsonut niinku Elkatoa sen tarkemmin, että niinku minkälaisia juttuja se tallentaa muuta kuin pelkästään niitä ja videoklippejä. Eli tämä tulee olemaan toisinottuna hyvä vinkki teille sen takia, että jos te ette ole ikinä katsoneet, mitä mä edellä sanoin niinku kansioita, tai mitä vastaavia, että mitä sieltä oikein löytyy, niin voi olla, että mä tuun vapauttamaan erittäin paljon teidän tietokoneelta tilaa tällä yksinkertaisella kikolla. Mulla on itselleni käynyt nyt 3 kertaa silleen, että mulla on tietokone yhtäkkiä täyttynyt niinku itsestään tosi nopeassa ajassa, kun mä oon alkanut käyttämään Elkatoa. Mä en oo ikinä tiennyt, mistä se johtuu. Et aina mitä mulla on tapahtunut siinä hommassa on ollut se, että yhtäkkiä niinku vaikka mä oon poistanut Elkatosta kaikki mun videoklipit, niin jotenkin kuitenkin tuntuu, että mun kone vaan on täyttynyt niinku tosi nopeasti. Joka kerralla kun mä oon käynnistänyt Elkatoa, niin se on aina vaan täyttynyt enemmän niinku mun tietokone. Ja vaikka mä oon poistanut lopulta sen nauhoituksen, niin se ei vastaa enää mulla koneella sitä samaa muistinmäärää, mitä mulla oli ennen, kun mä aloitin sitä rekkaamaan. Ja sen jälkeen, kun mä olin rekannut ja poistanut sen siihen alkuperäiseen verrattuna. Elikkä siis toisin sanottuna voi sanoa, että sanotaanko vaikka, että mulla oli vaikka 100 gigaa alussa mun tietokoneella muisti, kun mä aloitin rekkaamaan. Ja sit seuraavana, kun mä lopetin, mulla oli niinku enää 80 jäljellä. Sit kun mä poistin sen tiedoston, minkä mä olin rekannut, niin se olisi pitänyt palautua 100 gigaan sen mun muisti, mutta se onkin palautunut aina vaan sanotaan esimerkiksi 88. Tätä on tapahtunut mulla tosi usein mun tietokoneella. Et se ei ole niinku palauttanut sitä muistia enää mulle. Nyt mä kerron sulle, että miten sä pystyt palauttamaan sen kaiken muistin ja mihin se tallentaa periaatteessa toisen kerran sen sun videon. Eli ensimmäisenä teidän täytyy paikantaa se kansio, missä mihin teillä nauhoittaa Elkato kaikki teidän videot. Niin kuin näette tästä kuvasta, niin kuin mikä on tässä työpöydällä nyt tai teidän eessä, niin mulla on tallennettuna itselleni kansio nimeltä Elkato. Se siis on mulla työpöydällä paikka, mihin se tallentaa kaikki mun videoklipit, mitä mä ikinä nauhoitankaan. Kun nyt tää kansio on auki tässä, niin te huomaatte, että esimerkiksi mulla on tossa pari capturea sen takia justiin, että niinku mä oon nauhoittanut justiin videoita sitä varten, että niinku mä voin käyttää niitä myöhemmissä videoissa gameplaynä taustalla. Kun teillä on tässä nyt tää kansio, niin te voitte ehkä miettiä, että eihän tässä ole mitään uutta, mutta te ette ole ehkä huomannut tätä asiaa. Täällä on asia nimeltä EGC Library. Te haluatte avata todellakin tämän kansion. Te huomaatte nyt mulla, että tämä kansio on tyhjä. Mistä se johtuu? Se johtuu siitä, että mä poistin eilen illalla, mä poistin täältä yhteensä 300 kansioa. Kuulit oikein, 300 kansioa. Mitä tää tallentaa tänne, niin mä ajattelin aluksi, että täällä on niinku jotain niinku Elkatoon liittyviä, jotain järjestelmätietojuttuja, että niihin ei niinku saa koskea. Ne on jotain asetustiedosta ja kaikkea muuta. Mut oikeesti mitä se tekee on se, että se nauhoittaa tänne periaatteessa toisen kerran isommassa muodossa sun tiedosto, minkä sä oot alunperin nauhoittanut siihen alkuperäiseen kansioon. Mut se tallentaa sen toisen kerran tänne EGC Library, ja se laittaa siihen kaikkia tietojuttuja justi, että milloin se on kuvattu ja mitkä niinku framerateit siinä on ja näin poispäin. Se niinku näyttää klipiästä kaiken infon ja samaan aikaan se nauhoittaa sen ihan saatanan iso koko. Miettikää nyt siitä, että mulla on siis niinku tää EGC Library tyhjä ja mulla on kuitenkin ne mun videoklipit siinä alkuperäisessä kansiossa tai siinä alkukansiossa tai miksikä haluttekaan sitä ikinä sanoa, niin se ei kuitenkaan poista niitä mihinkään, vaan se tallentaa tänne tää EGC Library toisen kerran ja se laittaa niihin kaikkia infojuttuja. Ihan tarkat ajat, että milloin se on nauhoitettu ja näin poispäin. Mä kattelin niitä vähän eilen. Mut ne ei ole mitään tärkeää. Te haluatte poistaa täältä EGC Librarysta aivan kaiken. Jos teillä nyt oikeesti on siinä, niinku sanotaan vaikka 50 kansio, niin poista ne kaikki ihan kokonaan. Poista vielä roskakarista sen jälkeen, koska sulla tulee vapautumaan tilaa aivan järjetön määrä sun tietokoneelta. Teillä tulee pysymään ihan normaalisti teidän tietokoneella ne videoklipit, mitä te olette kuvannut MP4:llä, mutta se vaan poistaa periaatteessa ne niin sanotut varmuuskopiot ja tarkemmat tiedostot. Se poistaa vaan niistä ne kaikki jutut. Te haluatte poistaa ne sen takia, että ne on paljon isompi kokoisia ne kansiot kuin ne alkuperäiset klipit. Siis ihan oikeesti ne on aivan järjettömän kokoisia. Miettikää nyt vähän. Mä poistin kansioita ja mulla vapautuu 1,5 teraa muistia näin mun koneelta. Miettikää siitä ihan oikeesti. Ne videoklipit ei kanssakaan poistu täältä EGC Librarysta, vaikka te poistatte ne siitä alkuperäisestä kansiosta, missä ne on todennäköisesti MP4:sna. Eli teidän täytyy toisin sanottuna aina poistaa ne kanssa erikseen myös täältä EGC Librarysta. Tortoni avasti CC Cleaneri. Mikään näistä ei kanssa pysty poistamaan näitä itsestään sen takia, että se luokittelee nämä turvallisiksi tiedostoiksi ensinnäkin nämä nauhoitukset, mitä täältä EGC Librarysta on, mitkä on siis nytten siis ylimääräisiä. Ja sitten toinen asia on se, että se ei pysty poistamaan niitä, että se ei pysty vetoamaan siihen, että se lähtisi poistamaan niitä, että ne olisi niinku muka kopioita. Koska se mitä tää EGC Library tekee on se, että se aina muuttaa vähän sitä klipin nimeä. Niin esimerkiksi CC Cleaneri ei pysty löytämään siitä kopioa sen takia, koska se on aina nimennyt ne eri lailla, ne kopiot mitä se on tehnyt. Eli te haluatte poistaa EGC Librarysta kaiken,
Älkää huoliko, se ei poista mitään tää videoklippejä tän koneelta. Se ei poista tää alkuperäisiä nauhoituksia. Nää on periaatteessa vaan turhia kopioita, joka on aivan iso ja ylikokoisia. Tehkää se. Mutta tää video alkaa muuten aika lailla olemaan tässä. Mä oon VRTTP, tää on PrototyPe, ja nähdään seuraavassa videossa. Moi!